nimi sillä? Ja me pelataan Skywarsia ja Evil Creeper mukana. Mihin päin sä pääsit? Pääsin tähän johonkin. Onko se jossain kulmassa vai? Kulmassa juuri oikein, en vielä osaa puhua. No niin, tiputtihan se mut. Jee, aika puhuttiin ja näin kaikkea tämmöstä hauskaa kamaa. Rauta pitkin, nyt mä voin pelleillä. Jee, mä saan silään kivan pudotuksen. Ai! Miakka, Mikä ja hukkuu. Sitten kurkataan. Missä ei oo tällä kertaa mitään. 2 kultaa mennään. Soppaa aika paljon täältä. Jee, mä sain tammentaimen. Joo. Sillä mä hakkaan kaikki. Sä oot aika cool. Se on semmonen tammentainen. Bovi, mutta ei nuolia. Perustuuri. Joka kerta vaan. No mulla itse asiassa käy melkein aina tämä kakka. Kakkatuuri. Hehehe. 2015. Eikä hauskaa. Ihan hullua tuntuu. Tapaan sut. Puto. Älä nyt kuole silleen. Yes, Mä näin teidät. Mä en kuollut sille. Et niin, sä tapoit se. Et tuu läpi. Täältä tulee sitten joku Jonne. Siinä on keskellä. Ukkeli tulossa. Ja mä menen sen ukkelin. Ja mä menen sen ukkelin saarelle, joka on tulossa keskelle. Tuu tänne, Afe. En vielä mä näen sut. I see Juu. I'm see you. Mä oon sun vieressä. Kivikirves. Täältä tulee. Onko sun nuolia? Ei. Onko sulla miekkaa tai tämmöstä? Mulla on sulla antaa. Mulla on kirves. Okay. No mä tein sulla oikein porpas. Ottais tommonen. Siitäpäs tommonen. Hei, arvaa mitä. No. Mulla on näitä kuuluisia hauskoja juttuja. Joo. Ja sit mulla on myös tällainen. Pidetäänkö ne nyt rauhassa sitten? Miksi? Siksi nyt pidetään ne rauhassa. Jos tulee kauhea mut jos mä tahdon räjäyttää ton tyypin. No siinä on tapauksessa. Joo, nuolia. Housut. Tosi kiinnostavaa. Rakennustavaraa. Lumouspulloja. Täältä on sulle jotain. Chestplatea. Arvo, tuo on tyyppi, mä muista Bobilla. XX Paavovin kultahumppu nassuun ja kimppuun. Ai, ok. Mäkin otan. Ai hitsi. Sillä on lumipalloja. Vai onko? Tällä väliä mä menen silti sisälle. Oho, silloin Bobi. Ouch. Mä en oo pudota. Mut älä putoo. Oho. Nyt kaataa toi laava. Au. Oi. Arvaan mä meinaan. Mä kierrän sen pään päältä. Mä en halua pudota noihin kuoppeihin. Mä pistän näin tommoista. Oho. Äläs nyt mua ihan mitään kuitenkaan. Otetaan tommonen. Olisiko mulla? Nyt kiusataan sitä näillä kananmunilla. Oikeastaan ärsyttää, kun tää on täynnä kuoppaa. Siis hyppäs melkein alas.
Arvaa, se tyyppi tulee. Se veti kulta omen. Hyppäsitkö sä alas? Se melkein tippuu alas. Täältä tulee tää tyyppi. Varmaankin. Jaksaisiko enää odottaa? Ei jaksa. Ei muuten, huomasitko se, että meitä on Mitä? täällä on vielä ton tyypin lisäksi täällä on vielä yksi. Kuka? Joku MR Amigo. Autonimi. Oho. Tiputitko sä laavaa tänne alas? En, se oli toi MR Amigo. No niin, mä kuvaan tänne. Kutkut. Paitsi mä menen tosta. Kuoliks muuten se tyyppi? Ei kuollut. Pelin ärsyttävin asia. Tai yksi ärsyttävin. Lagaa mulla vähän. Evil! Kuses. Oot vai? Nyt on Afen laiva uppannut. No ei ole ainakaan minun laivani. Se on onni. Hieman saatan päästäkin pakoon. Oh. Se on kusasevalla onnella. Help! Se tulee! Afe, tulee! Se tyyppi povaa! Ouch. Ei. Mitä se on? Se on tuolla. Tuossa ne blokit. Jee, meitä jahtaa tyyppi. Ollaan onnellisia. Pitäisikö lähteä kimppuun? Ei sittenkään, koska tuolta tulee laava. Tästä tuleekin pitkäs koivuussuttelu. Taitaa tulla. Koska... Kaikki vaan kämppii jossain. Niin, ja kun koko paikka täytetään laavalla, niin No tuolla on ylhäällä joku tyyppi tuolta noin kuumailmapallosta, niin onkohan sille povia? ei Mulla on tiedä. nuoli. Odotas. Hei. Oho, mä laitoin laavaa. Oh shit. Et jos joku nyt yrittää tulla tosta noin, niin ei onnistu. Hei. Juokse! Mitä sä just teit? Hei, oliks tos mitään? Oli Tapetaan se. se järki, mitä järjessä ei ole. Ok, se lukitti itsensä tonne. Käykö mä pistää uuden TNT? Hei, ne nuoli. Yes. Me tapetaan se TNTllä. Laita siihen ihan kaikki vaan. Eli kaikki 3. Niin, kuolee ihan varmaan. Mut sit lähdetään kyllä aika kovaa hanttiin. Siis kaikki 2. Tuut sitten ryntäsit tälle saarelle, kun mä teen tästä näin vähän isona silta. Varo, ettei se ammu. Mistä se yksi tyyppi ampuu tuolta? Noniin, Nonni. johan nyt! Juosta. Ei kuulu. Ei se kuollut. Mä en onnistu ikinä. Ei jos. Mä kokeilen, että mä saisin ton ylhäällä olevan tyypin tuolla. Pitkäs kaivosottelu. Jep. Oikein kunnon kauhean super pitkä. Niinku kaikki käy, toi niinku yksi tyyppi käy. Vähän lähes sen takia vaan. Hei. Hetkonen, laava tulee. Mistä? No ylhäältä, toi jätkä pudottelee meillä tänä laavaa niskaa. Ei oo hauskaa. Hei, täällä on TNT lisää. Anna tänne. Mä oon herra TNT. Hehe. Tuolla on laavaa lisää. Onneksi ne laavat tippuu tuossa noin ohi. No niin. Ainakin toivottavasti. Mä menen yrittää. Hei se Paavo-tyyppi, niin se menee häipy sieltä vasestansa. Musta pikku kopistaa häipy.
Mä hyppiin sen niskaan. Et sitten kuole itse. Tää tyyppi karkaa meiltä. Mikäs? Tuu ei vielä apuun. No tulee ja vähän äkkiä. Onko se taas lukinnut itteensä tonne? Hui! Oh. Älä! Miten paljon jäi HP:t? Puolet. Okay, sori. Aika GG. Niin. Kunnon GG-hakkaus. Tuolla sain se itselleni- yksi onne on. Täällä on hirveet kasat noit chestplateja. Melkein puto, ei hemmetti. Mä olen melkein pudotettu. Oiskohan sillä... Taas meidän niskaan varmaan tulee kohta laava. Yritän ottaa tästä näin. Ihana. Evil. 8 nuolta. Ihana. Hei, mä haluan ne luolet. Et saa. No juman kautta. Aika kilttiä. Niin onkin. Joo, nyt et pääse siihen. Kaveri kysyy, että saaks nuolia. Öt. Ovat öt. Meidän niskaan tulee laavaa. Ouch. Nyt lähdetään karkuun. Hui! Oho. Aika onnenmunkkei mulle, että mä putoin noista. Pitäisikö meidän rupea kapuun ylöspäin, että me saadaan estää joskus päätöksen? Arvan. Mä lähden tästä. Tää saattaa kyllä mun loppu. Että mä sit saatan hypätä. Oho, osuma. Tuliko? Tuli ja toinen. Okei. Okei, tässä sitä odotellaan. No se laittaa laavaa. Se on niinku toi perus. No. Evil. Hitsi kakka. Yritä sitten ampua sitä. Mä yritän täältä näin kiivetä sinne ylös. Sun kaveriksi. Siellä muukin on kavereita. Ei, jaksaisiko tää tyyppi ottaa mukaan rehellistä matsia? Sillä on niinku ei laavaa. Oh, yes! Tai tollati. Jes, se on tossa, nyt povataan. Puol HP:ta. Ei! Mä kuolin.